No niin, hyvää iltaa taas. Jatketaan kerrostalo modi seviä taas ja näin ja noin. Ei ole tänään modia luvassa, nyt piti muuten nukkua ekana. Eli ei ole nyt uutta modia tullut. Pikaiseen katoin, niin ei ole mitään nyt testissä tänään. Eli ihan normaali pelailua vaihteeksi taas ja... Nyt on ilta, niin nukuttaa, niin tulee aamu. Tässä nyt on niinku pari hommaa, mitä pitäisi tehdä. Ensinnäkin se satsuma ja sitten hei. Nyt tuli keikka. Tämä pitää tehdä. Eli jokeen kuskauskeikka ensimmäinen. Tämä on tosi tärkeä. Merö, tullaan. Meikä tullaan. Eli jokeen vieti nyt tämä on helppo, koska ollaan kylällä valmiina. Nyt tosissaan meidän hiasen varmaan. Eikö ei se puutu, se on tuossa, okei. Mia Jokke tullaan sitten tähän takaisin. Katsotaan sitten, kasataanko auttoa vai mitä tehdään. Tai just niinku piti sanoa, että kaksi hommaa, eli auton kanssa olisi sitten niinku jokeen kuskauksen, sit se heti soitti meille. Valot päälle, sisävalo, se on päällä, no niin. Taas on tätä yöpakkasta perhänä. Sillä se joke ottaa. Tämä on niinku, sevin tavallaan tämä helppo homma. Joukki on niin lähellä tässä. Tuli ihan minä, mutta miten sä kehti tulla olla pakkas ilman paittaa? Eikö yhtään paleella perhänä? Teemokkiin menee tuolla. Pitäisikö vettää Teemoni laittaa tuolla lavalle? Suomesta Jokke oli vika asiakas. Sä häilit tuon jokeen tuohon pysäkille, että ulos siitä kapaan kanssa se otti ja lähti itse. Niinhän joo, kyllä mä en tiedä, se on juominen on juopa, mutta katsopakaan siinä on. Siinä se juottaja on sitten. Aina tälläkin juottajalla sitten omaa työ. Hyvin rauhassa polkee. Mutta se valaistaan Teemon tämä reitti. Ollaan nyt niinku kavereita. Teemolla on niinku pyörässä mitään valoja, niin... Esimerkiksi tulee nyt vaan joku murhamies vaan niin tuolla. Nyt se varmaan olisi Teemon tapparu, eli mä olisi tässä ollut. Aika niinku tommonen rauhallinen tahti on. Ei niinku mitenkään... Tasaisella eikä alamäessä eikä missään niinku ylämäessä niinku kiihytä tai laske vahti. Tämä on sama vahtikoa, eikä tää olla niinku... Eikä on sillä kumit sentään tuossa vanteella, mä katsotaan meneekö se pekillä vanteella. Nythän sen voisi ottaa sitä emme ottaa kyytiin. Mutta esim. Mulla on semmonen tuommoinen pyörä mulla aina, ei tarvi varastaa mitään, mä saisin tuomion siitä. Tulisi niinku linnareissu. Hei Teemo! Kuuleeko? Sä oot niin näköjään masentunut, mennään äkkiä pois. Se on niinku niin masentunut. Joutuu niinku olemaan niinku yli aamu 9:00 tolleen niinku 2:00 asti yöllä. Tulee kotiin ja se pääsee 2:30 maissa sänkyyn. Se joutuu herraamaan taas siinä 8:00 maissa. Niin Teemoksenkin nukkua noin 4-5 tuntia. Se on lähtevä saman tien sitten töihin. Se on tosi masentunut mies näköjään nytte. Mutta eikö vaan Jokke, pidä sinä ja tee mitä haluat, niin meikäläinen nyt sä kaahdut kotiin ja saa rahaakin, mutta se on hyvä homma. Vaikka nyt en tiedä mihin mä rahaa kyllä käyttäisin ennen kuin mulla on 3,5 tonnia, ei oo velkaa ja osat on tilattu. Mitä mä niinku rahalla sopisin enää teen? En nyt niinku lähtisi sieltä kyllä mieleen. Varmaan maksaa ottaa sakkoja jos tulee. Nyt pitää vähän kiihyttää, koska tuo... Joku ajan tuo timeri juoksee alaspäin, saa vähemmän rahaa, kun se hidastellaan. Nyt varmaan mä en aika paljon rahaa meitä pois jo. Voi olla 50 keikka tämmönen. Kun se on sanoo mulle, että... Se aika alkaa sitten, kun mä otan jokeen kyytiin kylältä. Sitten se alkaa juoksemaan alaspäin se rahaa summa. Jos se nyt pitää paikka, sitten pitäisi tulla joku 50-100 euroa. Tai niinku, ei euro kuin markkaa. Tämä on niin hidas ollut, kun tuossa oltiin Teemon perässä. Pari minuuttia. Mutta jos tulee enemmän, sit se ei pidä paikka, sit se lähtee se timeri, kun se soittaa se Jokke. Jompi kumpi se, mä en tiedä kumpi... En tiedä vieläkään itse kumpaan kallista, mutta nyt kohta nähdään muuten se. No nyt siis Jokke muuttaa kylälle sitten. Sitä ei tapeta missään nimessä. Tarvittaan tähän kyläseviin kylälle lisää porukkaa, niin Jokke nyt on tärkeä saa sinne.
Ja nyt voisin niinku tässä hommassa vähän kiirehtiäkin, myös tämä on vasta eka vienti. Niin voisin niinku melkein tätä itekin jokkeen joskus kuskailla vähän. Tai sitten skippaa, niin tulee editorin kautta pari tuota kuskausta skippaa tai jollain modilla. Se voisi olla myös vaihtoehto. Mutta joo, ihan just ollaan perillä katsotaan paljon tulloa. Niin tuolla rengas on tuonne lentänyt. Ja se on muuten meidän rengas tippunut siihen. Mitä helvettiä? Jaa. Täällä on edelleen kyypissä on kamaat. Okei, ei ihmeeksi on tippunut. Se on tippunut heti kun mä oon lähtenyt. Eli nyt kansi tulla tänne. Löydettiin meidän satsumarengas, joka otettiin kyytiin tuosta viimeksi. Ja miten se on niinku tippunut tuolla vaan läpi? Tai sitten mä oon unohtanut sen niinku, oon laittanut kyytiin, mutta se on niinku lentänyt ohi siitä. Edellä nyt ei niinku näe mitään. Miten tuo valo oli sammunut taas? Varmaan kun mä laitan oven kiinni. Eikö sen sammuttaa? No sehän sen sammuttaa joo, niin totta kai. Hei, nyt tulee mutta turo vastaan. Eikö? On turo tullut. Voi perhana, mitä mä nyt teen? Heitäänkö keulaa? Mä ei pysty ajamaan, ei nyt ole järkeä ajaa. No niin, älähän nyt herätä. Mä oon herännyt jo, heiluu. Ollaan perilläkään vähän kuvetta nyt, niin tulee junakin tota perhana. Joudutaan kaahamaan toi junaa eestä alta pois. Mikä hitto tuolla on? Eikö tuo se puupaikka se maantien varrella? No niin, tässä jätä tähän joo, katsotaan nyt paljon saadaan. Onko 50? Minun veikkaus on, että 50 saadaan nytte suoraan vaan. Joo, eli näköjään nyt on niinku tavallaan myytti murrettiin tuossa mistä puhuttiin äsken. Eli ei ole väliä kuinka hitaasta meneekö meitä kottoon hakemaan jokkeen. Sillä ei mitään väliä. Sitten tavallaan kiire, kun otatte sen kyytti. Siitä alkaa sitten niinku paluumaan se aika. Niin tuo on niinku nyt hyvää tie tai moneen muunkin. Jaa. Jäänkö alle? Ei jäyty ihan alle. Mutta palataan nyt asteen, kun päästään tuonne kotiin ja sitten. Ja täällä on vähän valosampaa. Jaa, nyt löytyi Jeesus näköjään, näettekö? Siellä kävelee mies veden päällä. Onko tosiaan niinku huhuttu Jeesusta, johon kaikki uskoo? Ei oo totta. Se onko se kävelee tuolla niinku yöhämärässä? Hetkine! No niin, täällä on amikset muuten. Nyt on muuten. Tämä on hyvä uutinen. Mitenkä mä saisin hakattua paskakseni? Ainakin ton Jani auto, niin mä saisin tuon suskin tuon kyyttiin. Olis muuten tosi hyvää. Mutta nyt pitää tämä purkaa äkkiä. Ettei vaan sitten tipu, jos mä lähden ajamaan, niin osaa tuolla jorpakossa kohta. Mutta entä nyt onneksi kaikki täällä kyydissä vielä? Ja sieltä viimeinen rengas ja sitten vielä nuo GT-osat. En varmaan tänne kyläkassa auto ollenkaan voi olla. Yhä päälle lepäin on tehty hyvin tuohon, no niin, noin. Nyt sitten, miten nyt takataan nyrkeillä auto? Tai se kuski, onkohan mulla se lyöntimodi muuten päällä, toivon mukaan ei. Tää nyt testata äkkiä. Ei oo. Ei hitto, se osuu minun, voi vittu. Ei kai, en kai herra kämpältä. En kai herra vanhalta kämpältä. En kai, please. Voi vittu. Joo. Joo, pajoo, terve. Terve vaan kaikille. Joo. Mene säkin kotiin. Sellaista. Nyt ollaan sitten täällä ja ollaan kuolemassa. Otetaanpa sitten lahjapaketti tuossa. Mikäs tässä on? Niin on nyt tuommoisessa ilmasta rahaa täältä.
Jota täällä mulla olisi kyllä vene, millä mä voisin mennä kyllä kotiin, jos haluaisin. Tavallaan tämmönen kun onni niin olyttomuus ei nyt tapahtu. Paljon tulee? No 500. 500 markkaa ihan hyvä summa. Nyt mennään sitten varmaan juomaan, vai pitäisikö antaa ajan kuolla? En tiedä. Edelleen jääkaappi huuttaa, vaikka onko ovi irti. Saattaa pikkusen vielä sähköä. Radio muuten piti myös hoitaa, joo. Mä tuli jopa hyvä homma, että jouduttiin nyt tänne. Koska nyt tässä saadaan niinku haettua kiljuämpärit. Ja sitten tuo vene saadaan tuonne kylärantaan. Meillä ei ole ruokaa tässä yhtään. Nyt saatan matkalla sitten kuolla. Nyt on tällaisia pahin ongelma. Mutta joo, otetaan nyt hommat vastaan. Puhumatta nyt tuota nälkkää, toivottavasti että ei ihan kuole. Meillä on röökäys, mikä auttaa vähän. Tämän pitäisi nyt tämän homman toimia kyllä. Voi olla, että sitten tulee jonnekin mökki. Tää tuonne kylän rantaan kuollaan, mutta se ei ole niin paha sitten. Nyt tämä sapolta röökiä tämä juoksumatka, että ei vaan nouse liikaa tuo. Hei. Uutta röökiä nyt. Mitä ihmettä? Miksi mä voi polttaa röökiä? No nyt, mä oon paikalla monen viive kyllä taitettu tuohonkin. No niin. Sitten mulla ei tässä ole vissiin sitä modia nyt päällä. Joka oli se, että niinku vene on niinku tehokkaampi. Vai onko se nyt päällä? Oli vaan niinku vene nopeammin kuin ennen. No en tiedä kyllä. Ne ei taida olla yhtä nopeammin kuin... Normaalisti mä otin muistinmukkaisen modin pois päältä. Ihan vaan niinku varmuuden vuoksi. Joo, ajetaan tonne mökkiranta, katsotaan se pitääkö hengissä. Me joo, ollaan nyt mökillä. Tervetuloa kaikki toivon mukaan, että viinaa mukaan ja paljon naisia. No ei kuitenkaan, nyt laitetaan Katiskajärveen ja sitten otetaan ämpäri ja palataan takaisin tonne, mistä periaatteessa tultiin. Tavallaan, eli tonne kylälle. Jaa, no, ehkä se tuollekin toimi. Meni vähän väärinpäin, mitä aattelin. Haista paska! Mäkin nyt kiluämpärinkin saaminen on hyvä homma. Tavoite on vasta sitten tyyliin tehdä, kun Jokke on muuttanut kylälle. Ei nyt tällä kiire oo. Eikö vaan veneen vesille ja... Nyt tuonne kylälle, se ei oo pitkä matka. Se on alle puoliväli enää tuosta. Noni, hei. Kiitos. Hei joo, tässä nyt on saatu tavarat lennettyä kotiin ja nyt tähän loppuun sitten niin. Viiä radio tuonne yläkerta. Eikö hän tarvi vielä ylös, tähän se voi jäädä. Tämä on sekoilen taas perhana. Tämä pitää vielä ylös, ei radio. Nyt kun ollaan selvitty myös hengissä tänne, niin otetaan voiton kalja. Ja sitten jos kasattais autoo... Ei kannata nyt kasata, ei oo järkeä, ei jaksa. Tavallaan mitä voi tehdä, että kasaa auton, niin laittaa nämä penkit kiinni. Sen verran voin tehdä, että laittaa etupenkit. Ja takapenkin myös pulttaa tuonne kiinni. Niin nyt saa jotain estettä, ollaan tehty hommaa tähän. Naapurit tulee näkkeet ja ois laittanut penkit kiinni, se on ollut ahkera taas. Aina vaan palaa kerralla, että naapurit sitten kahtoo, että joo, kyllä se saa ottaa aikaiseksi. Voi hitto, mikä tämän tälle nyt tuli. Pukittaa niin saatanasti. Miksi se niinku työntää tuo toisen aina irti? Tuo ihan saakeli outo. Jaa, no. No nytte.
Sitten vaan... Onko se nyt 8 millistä kätteen vai 9, en muista. Jompikumpi se aina on, mutta menneen sekaisin välillä. No, määrähän se tietenkin oli 9 millistä, joo. Sieltä noin. Tasetetaan tuolta puolelta nuokki, että irtot tuo penkki heti. No sieltä nuo kiinni. Mä puoli vielä. Noin ja sieltä jostain löytyy, kun löytyy sitä viimeinen ja nuo vielä kiinni. Tämä näyttää jo auto, että tähän voi istua ja voi testata, miten, miltä tuntuu istua Satsuman kyyvissä. Noin. Näin. Ihan hyvän tuntunut auto. Jotenkin tämmönen vähän pelkistetty malli, mutta hyvin kulkenutkin ilma. Ei ole kovin painava, mutta joo. Nyt kiitoksia tästä vaelluksesta taas. Nyt mentiin ympäri mappia. Ensi jakso sitten jatketaan auton kanssa jaksolla tai tuolla moditestauksella katsotaan, onko tullut modeja vai ei. Piti muuten syyväkin ottaa. Sausakees, noin. No joo, se on näin. Kiitoksia vaan ja huomiseen, yli huomiseen katsotaan. Hei hei. Että kun on hyvä. Paskas housusta vaihtaa, leipä jonon kautta.